Moi, elikkä Arttu aloittaa kuvaamaan, kun mä keulin. Joo, tässä on nokke. Noniin, mä käynnistän tän. Mä just äsken ajoin täällä vähän aikaa. Joo, moikka kaikki. Joo, mä otan tässä niinku nokkeen vielä, kun se keuli, koska keuliminen on hauskaa. Hei, kun se oppii oikeesti. Se on oikeesti tosi hauskaa. Sieltä se nokke tulee tosta. Kuuluu ään. Joo. Moi yleisö! Kaikki YouTube-katsojat! Tää menee YouTubeen! Ehkä tänään tai huomenna! Joo. Oha, tää meni vaan pieleen! Minä kato tästä, minä olen tässä kyyvyssä. Oho, tää meni vähän pieleen! Hyvin menee! Me katsotaan tässä jonkun aikaa, kun nyt on mennyt pari minuuttia, kun me ollaan katsottu tätä videoa. Mä keulin pari kertaa yleisö! Sitten mä aloitan kuvaamisen ja näytän mun mönkän ja mun crossin. Tää on mun kaverikrossi. Kun mä oon saanut luvan ajaa tälle. Se on tuo mun kaveri, ketä nyt kuvaa. Niin, tää on mun crossi. Niin, tää on 76-joinen. No ja sitten taas keulitaan. Joo, tässä on Nelli. Älä mua kuvaa, kun kuvaa sitä Helkkari kuvaa sitä nokkea nyt. Ei sun mua kuvaa. Näytkö mulla asiaan? Näytkö mulla asiaan, mä kuiskaisin sulle. Ota kiperen pois, mä kuiskaisin. No ja mä kuvaan nyt mun kaveria. Mä oon keulimaan silolta. Moi, elikkä nyt mä kuvaan tota. Mä otan vähän aikaa ja kuvaa. Moi. Tässä alkaa Arttu keuli. Eikö tässä on video, miten Arttu opettelee keuli? Siis on ton mönkkä. Siis mopo. Sano jotain yleisölle. Varaa, kattokaa kun minä keulin tässä. Eikö se ole aika hienoa? Mut me aletaan lopettelemaan tältä päivältä. Kello tulee melkein 10. Me ollaan menossa katsomaan kauhuelokuvaa. Moikka! Arttu, sano moikka! Sano moikka! Moikka sano! Moikka! Nähdään taas seuraavassa videossa! Ja sit saatte tulla mönkkiä video! Ja siinä on mun